Moi, mä oon Niko Dark Dimension Garagelta ja tässä on meidän Avo BMW-projekti. Tämä 2003 vuosimalli E46 Avo BMW on päässyt edellisten omistajien käsissä erittäin huonoon kuntoon. Isoimpina työmaana autosta mainittakoon etupuskurihalki, takapuskurihalki, sisusta rikki, hifit asennettu miten sattuu, ohjaustehosti vuotaa, takalokarit ruosteessa. Ja katsotaan mitä tuolta vielä löytyy, kun autoa tehdään eteenpäin. Jotta ei tämä nyt ihan entisyönniksi menisi, niin eiköhän me keksitä jotain semmoista pientä kivaa silleen meidän tyyliin ja hyvällä mallilla. Jos tällä kertaa vähän vähemmän savukoneet, otat tiliseurantaan YouTubessa ja Instagramissa, niin pysyt kärryillä. Nähdään tallissa. Jos näin.